Jos eksytään, niin tässä edes. Täällä on näitä kissoja. Katsos täällä, täällä on kivoja kissoja. Satasella vaan. Nyt sun kannattaa ostaa niin paljon, kun se me ei tule enää ikinä. Mitä se Arttu edessä? ที่ห้าร้อย
Tämän potopako? Thank you.
Деле деле бас наверно так так я вот перед. Не надо пойти. Laitetaan mettä. Täällä on 600. Täällä on näitä sinua. 790 tämmönen iso. Tuolla on niitä sinun. Aja. ลูกสองแปดแล้วลูกสองแปดแล้วลูกสองแปดแล้ว